Käydään seuraavaksi läpi Move-mittausten tuloksia vuodelta 2019 syksyltä. Ensin nyt näin vitosluokkalaisten osalta, että mitä uutta tulokset syksyltä 2019 Moven osalta kertovat. Eli meillä on edelleen samat testit, osa mittaa kestävyyttä kuin sitten voimaa, nopeutta, liikkuvuutta ja tasapainoa, liikehallintaakin osa näistä testeistä kohtuullisen tai mittauksista kohtuullisen hyvin. Meillä on patteristoa suorittamassa ollut vitosluokkalaisia niin yli 48 000, puolet tyttöjä, puolet poikia ja edelleen myös 400 tämmöistä sovellettua vitosluokkalaisten mittaussuoritusta on tehty. Kun me katsastetaan näitä tuloksia, niin ehkä se niin kuin isoin sellainen nopea viesti vähän sieltä huonommasta suunnasta on se, että meillä on tällainen pieni huoli vitosluokkalaisten osalta siitä, että meillä se huonojen tulosten määrä tässä kuvassa nyt näillä niin kuin huonompia hymynaamoja täältä vasemmalta katsoen, niin niiden määrä niillä 3.15 alittavilla tuloksilla tytöillä ja pojilla 3.58 alittavilla tuloksilla, niin huomaatte, että nuo pilarit, suhteelliset osuudet ovat kiivenneet, kun vielä silloin 2016 prosentteja oli pojilla 36, nyt on 42, noita tuon raja-arvon 358 tai vähemmin 20 metrin viivajuoksussa suorittaneita, ja vastaavasti tytöillä tuo 3.15 tai huonomman tuloksen saaneiden osuus on ollut 32 prosenttia, tänä päivänä 39. Vastaavasti noita 4.41 tytöillä tai yli 6 minuuttia pojilla saavuttaneita tuloksia on siis vähemmän, eli tämä muutos näissä tyttöjen ja poikien vitosluokkalaisten kestävyyskunnon 20 metrin viivajuoksussa on siis selkeästi edelleen tämmöinen pikkasen ongelmallinen, koska me emme täällä näe mitään positiivista trendiä, mieluummin tätä tämmöistä asteittaista laskutrendiä viimeisen 4 vuoden ajalta. Se vastaava näkyy myöskin ihan näissä keskituloksissa, näissä mediaaneissa, vastaavilta vuosilta, eli toki onneksi viime vuoteen verrattuna mediaani ei laske, mutta huomaatte, että 2016 verrattuna, niin meillä on kuitenkin sieltä poilla 24 sekuntia ja tytöilläkin samaa luokkaa, niin tätä pudotusta, että siinä mielessä tämä laskutrendi näkyy näissä mediaaneissakin. Ja jakauma on ihan sellainen, niin kuin näissä nyt yleensä on tytöillä vähän ehkä paremman näköinen kaussinkäyrä kuin porsalaan pojilla. Muiden testien osalta me emme sitten välttämättä näekään ihan niin selkeitä muutoksia, eli puhutaan ylävartalon kohotuksesta vitosluokkalaisilla, niin havaitsemme, että siellä ei juuri prosentuaalisissa jakaumiksissa mitään suuria muutoksia ole tapahtunut. Vastaavasti tämä mediaanitulos ylävartalon kohotuksessa on tismalleen samankaltaista, ja ehkä se isoin viesti tuossa viime vuoden 2019 syksyn ylävartalon kohotuksessa on se, että sieltä nyt löytyy tämä niin kuin mielenkiintoinen niin kuin yläpiikki tuolla 80 toiston alapuolella, eli ne, jotka on tosissaan sporttia harrastavia vitosluokkalaisia, niin heidän suorituskykynsä niin kuin kyllä tuolta tulee paljastetuksi, eli siellä löytyy runsas 2000 lähes 80 toistoa suorittavaa tyttöä ja poikaa, eli siinä mielessä kaussikäyrä ei ole ihan normaali. Vitosluokkalaisten viiden loikan tulokset on myöskin hyvin niin kuin säilyneet tasollaan, eli niissä ei ole juuri jakaumissa tapahtunut muutoksia, eli yhtä paljon tiettyjä raja-arvo ylittäviä ja alittavia tuloksia. Edelleen mediaani menee ihan tasamaata sekä tytöillä että pojilla, ja kaussikäyräkin on vähän jyrkempi, mutta tismalleen saman näköinen kuin odottaa sopii. Etunoja punnerusten osalta havaitsemme myös ihan tämmöisen niin kuin vakaan tilanteen, eli meillä on prosenttijakaumat vähemmän kuin 5, 5, 17 tai yli 18 tulokseen säilyneet hyvin samanlaisena vastaava tytöillä kuin mitä tuossa pojilla luettelin, eli näissä ei ole muutoksia, ja sama näkyy myös sitten näissä mediaani keskilukutuloksissa, niissäkään me emme juurikaan näe muutoksia. Jakaumat on vähän nyt normaalista poikkeavia, normaalijakaumasta poikkeavia, mutta missään nimessä mitään ihmettä oikeastaan tässäkään ei ole kerrottavissa. No enemmän sitten siihen taitoon kiinni nappaavaa heitto kiinniottoyhdistelmässä huomaatte, että sielläkin vitosluokkalaisten tulosten jakauma näihin luokkiin on hyvin samankaltainen, eli me emme havaitse 2016-19 välillä juurikaan muutoksia.
keskitulos on hyvin samaa luokkaa ja edelleen myöskin tämä jakauma, niin nyt tässä tällaisella testillä niin jakautuu laajemmalle alueelle. Eli jos et laisinkaan sitä kiinni saa tai hyvin huono tämä heitto, motorinen kiinniottotaito on, niin se tietysti tekee sitten näitä huonompia tuloksia taas sitten näille asioille tottuneet tytöt ja pojat saavat sitten taas toistoja enemmän. Eli tämmöinen siinä mielessä kaussinkäyrä jakautuu laajemmalle alueelle. Liikkuvuuden osalta meillä on sitten muutama tavallaan alleviivaus edelleenkin, että muutosta ei sinänsä aikaisempiin vuosiin, mutta edelleen meillä vitosluokkalaisten poikien ja tyttöjen osalta niin löytyy pojilta 15% ja tytöiltä 10%, jotka eivät siis kyykistystä onnistu kunnolla suorittamaan. Se on tismalleen samaa suuruusluokkaa pojilla lähes 20%, tytöillä 6% siellä alaselän ojennuksessa täysistunnassa ja myöskin tämä olkanivelen liikkuvuuden osalta vielä jopa enemmän tehtävää, eli siellä noin 30% poista ja noin 20-17% tytöistä ei saavuta näitä. Ja näissä ei nyt dramaattisia muutoksia viime vuosina tapahtu. Eli kun me summaamme vitosluokkalaisten testitulokset, niin voidaan todeta, että kestävyyskunnon tämmöinen pieniasteittainen alamäki, joka nyt onneksi ei ihan enää viimeisen 2 vuoden aikana ole niin kuin huonommaksi menossa, niin se on ehkä se suurin muutos. Sitten taas lihaskunnon heitto, kiinniotto, liikkuvuusasioissa ei suurempia muutoksia ole havaittavissa, ja tämä on nyt ehkä semmoinen niin kuin stabiloitunut tilanne, mutta että oleellisin muutos siis vitosilla on ilman muuta sen pieni kestävyyskunnon laskutrendi, mikä noissa jakaumissa ja myös keskiluvuista löytyy.